Patrikhan sai kovasti moitteita ekan kierroksen Saukastaan siitä, että se oli jäänyt vähän maut vähäiseksi ja grillipinnat pieniksi, mutta katsotaan mitä Patrik on nyt saanut aikaiseksi. Veikkaanpa, että mies on ottanut tästä vähän onkeensa niin sanotusti. Kyllä näyttää ja mies sanoi tuossa saman tien, että ajoittaminen oli kyllä paljon helpompaa tässä toisessa kierroksessa. Kerro mitä sä oot tehnyt. No, siinä on pihvi paistettu oikeastaan grillattu aika semmosena, että tommonen hieno ribeye ei paljon tarvitse muuta kuin suolaa ja pippuria ja vähän maustevoita mä tein siihen. Ja sit tossa on kasvishöystöä ja pulled porkille tein tämmösen pienen crème fraîche plastikkeen ja siinä on vähän pekonia mukana ja perunoita on myös kanssa grillattunut ekaa kertaa. Onko Fenkoli jossain tuolla pilkottunut pienenä, kun sitä ei näkynyt silmään? Ei, kun se on tuossa kasvisten joukossa ihan reilun kokoisena paloina. Asia selvä. Mikä taas makuja sieltä Hans löytyy? Muutenkään on vaikutuksen se, että se ruoka tuoksuu. Tää tuoksuu mun ison liivari tosi hyvälle. Tää on tämmönen tekijältä näkemistä vähän sen tarkki annos. Kauniit värit ja mun mielestä oli aika nätti asettelu. Kyllä mä söisin tonkin ihan mielelläni. Siellä ihan hyvät arvostelut tuli Hansilta. Roope ei malta lopettaa syömistä jälleen kerran. Arvostella pitäisi mies ottaa kolmatta haarukallista, että ilmeisesti maistuu. Joo, kun haluaisi maistaa kaikkia tuotteita, niin tuossa on nyt semmoista niinku tavallaan hyvin perusgrillaamista, mutta jokainen osa-alue on mun mielestä onnistunut oikein mainiosti, että sinne, jos nyt pääset sinne ihan loppupinaaliin, niin sit voidaan hakea vielä vähän jotain erikoisempaa, mutta kautta linja tosi hyvät maut ja hyvää grillaamista. Kiitos. Ilmeisesti nämä arvostelut vähän helpottaa sekä kierroksen jälkeen. No kyllä tuntuu vähän paremmalta. Janne. Joo, mä tykkäsin erityisesti lihan mausta ja kypsyysaste oli hyvä ja tuo maustevoi siinä pihvin päällä oli erittäinkin hyvä. Ja tuo possu maistui hyvälle ja lisukkeet oli hyviä. Kaiken kaikkiaan erittäin hyvä grilliannos. Hyvä, loistavaa. Meri. Sä teet ihan huomattavan parannuksen tuohon edellisen kierroksen annokseen. Tää on ihan tosi nappisuoritus. Kiitos. Jounikin nyökyttää maistamisen jälkeen. Joo, huikea parannus. Kiitos. Tomi ei malta lopettaa syömistä. Selkeästi grillattua, että on kunnioitus siitä alusta. Kyllä. Ja sitten pisteisiin. Mitä Hans antaa? No aina 7. 7. Hyvät pisteet lähtee sieltä. 9 pistettä. 9 Roopelta. Täältä tipahtaa 8. 8 Jannelta. Nyt tulee hyviä pisteitä. 9. 8 ja vielä lopulta 8. Erittäin hyvät pisteet. Ole hyvä, Patrik. Ja komeilla pisteillä varmaan alkupisteet ei ole niin hyvät, mutta kyllä sieltä noustaan 4 pisteen erolla kakkostilalle. Eli Patrik aika vahva kiinnityksen heitti nyt finaalipaikkaa. Sitten Grille 11 Kirill. Kirillhan ekalla kierroksella sattui tämä